Easy for ens, dens. Putted upperbelt. Minerit meitseri haastaa legendaarisi. Nyt isos liigas niinku Roosberg. Suomalais rättii maailmanluokan kaliberis. 2 lasi maitoa ja 1 lasi piimää. En se kylvää ja en se siittää. Natu paljusta kansi avataan. Pojat on tulot, torilla tavataan. Easy for ens, dens. Putted upperbelt. Easy for ens, dens. Putted upperbelt. Allu on valmiina myllyttää, vihut valmiina hyllyttää. Piti mennä A, mut mentiinkin B. Nimikko, taktiikka, Aleksi B. Nuori osuja Sergei jakaa, hiustyylei vanhaan tapaa. X7 saitin luukottaa, haastiksis miki puudottaa. Aireal City pojas kentil, mut ei kans peli kentil. Kynäri kansa tietää ketkä on nää JMC, pistää ykkösel päihin.